sen ohtuutrop tuli ja näin sieltä kosajuolta. Siinä takaisin teistä vielä sellaista kyllä. Oliko pikkat kaiken jaoksi? No vattu. Pössikkänä meitä retterille ei vettänyt ja nyt me saamme sen isäselliin selamuksen, että oi oi oi. No, pane, onhan se tuttu kuin niillä. Okei, terve tee. Terve. Verkka ikä sulla, mislänti maatteja. Kun sä nyt tulit praegu meile ette, meie olime esad.